Hei, loistavaa kesästä keskiviikkoa ja tervetuloa podcastin pariin. Tänään jutellaan nuorisorikollisuudesta ja jengiytymisestä. Vieraana meillä on Aseman lapset ry:ltä Ripa-hankkeesta Pietro Saari. Tervetuloa sekä totta kai PP:ltä Asis tällä kertaa. Haluatko eka Pietro vähän kertoa, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, tosiaan mä oon Pietro Saari ja työskentelen Aseman lasten Ripa-hankkeessa ja tehdään työtä vakavilla rikoksilla ja päihteillä oireilevien nuorten kanssa yksilötyötä ja ryhmätyötä. Sen lisäksi mulla on itellä 20 vuoden päihde- ja rikostausta, joka on alkanut jo silloin, niin kun mä oon mennyt kouluun. Tavallaan syrjäytynyt silloin jo yhteiskunnasta. Ja nyt niillä omilla kokemuksilla ja niillä niin koitan auttaa nuoria ilti rikoskia. Loistavaa. Kuulostaa hyvältä. Muistakaa kans Twitchissä olevat katsojat, että sinne voi heittää kommenttia, kysymystä. Ainutlaatuinen tilaisuus päästä osallistumaan keskusteluun, niin tulkaa sinne sitten. Helsingin Sanomat uutisoi vuoden 2020 lopussa, että Helsingin kaduilla liikkuu jopa 150 vaarallisesti käyttäytyvää nuorta erilaisissa jengeissä. Mutta nuorisorikollisuus ei ole mikään uusi ilmiö ja nuorten tekemät rikokset on kuitenkin kokeillut laskussa. Niin oot sä sitä mieltä, että onko Suomessa tämmöisiä jotenkin jengejä, pitääkö me nyt olla jotenkin tosi peloissaan? No, jos nyt puhutaan jengeistä, niin se riippuu, miten me määritellään jengi tavallaan. Että jos me lähdetään vertaan niin kuin ruotsalaisiin tai eurooppalaisiin jengeihin, niin eihän Suomessa on tosi hyvä tilanne. Mutta toki meillä on, niin kuin, on jengejä lähiöissä, mutta ne ei ole ehkä niin järjestäytyneitä, mitä ne on niin kuin muualla Euroopassa. Että kyllähän meillä on tosi hyvä tilanne sen suhteen. Joo. Kyllä. Sitten nopeasti tähän alkuun kanssa. Paljon mun mielestä on ollut esillä tämmöinen roadman-kulttuuri ja roadman-termi, niin voidaan ihan nopeasti siitä vaan käydä vähän sen verran läpi, että roadman-kulttuuri on tosiaan siis Briteistä tullut tämmöinen nuorison elämäntapa, mihin vahvasti on kuulunut niin kuin katuväkivalta. Ja sitten tämä on ehkä vähän tälleen rantautunut ylipäätänsä niin kuin, jotenkin nuorten keskuuteen, samoin täällä Suomessa. Mutta siinä on ehkä hyvä muistaa, että tosiaan tämmöisen Netflix-sarja Top Boyn jälkeen se oikeastaan tänne niinku rantautui. Niin siinä on ehkä tärkeää myös muistaa se, että Suomessa se ehkä erityisesti näkyy niinku vaatetyylinä ja jotenkin sellaisena olemisen. Jotenkin koitetaan jotenkin matkia sitä niinku olemista, mutta sitten ehkä oikeasti se katuväkivalta ei ole niinku niin vahvasti täällä Suomessa tullut siitä roadman-kulttuurista. Vai niin, mitä mieltä sä oot? Niin, tuskin, että se on vaan semmoinen tavallaan niin kuin tyyli pukeutua. Ja joo, kyllähän se liitetään usein, että nuoret, jotka oireilee, niin tälleen pukeutuu, mutta ei meillä, en sanoisi, että olisi mitään niin kuin roadman-kulttuuria. Mm. Kyllähän meillä on niin kuin aina ollut väkivaltaa, mutta jotenkin koen ehkä, että media ja muut on halunnut jotenkin jäsentää se, ja se on, niin puhutaan sen takia roadman-kulttuurista. Kyllähän meillä on aina ollut väkivaltaa. Toki uusi juttu siinä väkivallassa on, mitä näkee paljon, niin ne kuvataan. Kuvataan ja laitetaan nettiin ja Snapchattiin, mikä on silleen huolestuttavaa. Niin sehän taitaa olla niin kuin aika yleistäkin näissä, että nykyään kun tulee niin kuin medioissa vastaan näitä nuorten väkivalta-juttuja, niin se on melkein aina poikkeuksen. Tai että siinä on niin kuin jotenkin tämmöinen videokuvaaminen tai tämmöinen niin kuin liittyy siihen. Niin. Jep, ja sitten joku päättää, että no taas tämä oli tämä roadman-juttu. Kyllähän sitä väkivaltaa on ollut aina, mutta ennen meillä ei ollut niin kuin välineitä, millä se olisi kuvattu ja laitettu niin kuin julkiseen jakoon. Aivan. Että ei tässä niin kuin mitään mullistavaa ole se väkivallan suhteen. Pientä nousua ehkä havaittavissa, mutta ei niin kuin mitään semmoista maita järisyttävää, että olisi niin kuin tapahtunut joku valtava muutos. Joo. Kyllä. Tosiaan somessa aika paljon mun mielestä tämmöistä niin kuin just väkivaltaa ja rikollisuuteen liittyvää sisältöä nuoret jakaa.
Niin miten jos vaikka itsellä tulee vastaan semmoinen video, niin kannattaako sitä lähteä levittämään tai tykkään tai jotenkin vielä enemmän saada laajemmin sitä niin kuin näkyville vai miten kannattaa niin kuin toimia niissä, niiden kanssa? No siis eihän sitä tietenkin kannata sen suuremmin levittää, että mitä enemmän ne nuoret saa sillä mainetta, sitähän ne sillä hakee, että eihän sitä ketään niin kuin jaa tuo niin kuin huvikseen, että kyllähän niillä on niin kuin tarkoitus niillä videoilla, että sillä saadaan sitä mainetta ja tavallaan saadaan muut nuoret pelkäämään sitä toista nuorta, että se on, ja kaiken lisäksi, joo, onhan ne niin kuin, että ei välttämättä kannata jakaa, ei välttämättä kannata edes katsoa. Just tämä, todellakin, että varmaan niin kuin tosiaan tuollaisissa videoissa, kun niissäkään ei ole mitään niin kuin ennakkosensuuria, että sieltä voi niin kuin pohjimmillaan tulla graffiikin matskuun vastaan. Että. Joo. No millaisia rikoksia sitten nuoret oikein tekee? No siis kaikenlaisia. Samoja mitä ennenkin. Niin. Ennenkin, että osa varmaan näpistelee ja jotkut vähän varastelee, mutta sitten on nämä, ketkä tekee näitä väkivaltarikoksia ja huumerikoksia, niin ne on niitä meidän nuoria sit niinku pääosin. Mm. Meillä yleensä on niinku vakava rikos jo tapahtunut, sit, kun tulee niinku meille työskentelyyn. Mutta tavallisia nuoria nekin on, että et samalla lailla niitä niinku pitää lähestyä kuin kaikki muutakin nuoria. Millä se tavallaan tämmöisen niin kuin nuoren rikospolku alkaa? Alkaako se aina sillä jollain pienellä jollain jutulla ja sitten se niin kuin lähtee siitä nousemaan vai no, niin kuin näkyykö se miten teillä? No kyllähän se niin kuin ensimmäinen asia tätä ei tietysti perheet halua kuulla, mutta kyllä se niin kuin lähtee aika usein perheestä. Mm. Että siellä kokee olemansa ulkopuolella tai sitten siellä on niin kuin alkoholiongelmaa, päihdeongelmaa ja sitten on nepsidiagnoosit on meillä niin kuin iso, että on ADHD:tä tämmöistä. Niin kuin. Ja sen jälkeen sitten koulu jatkaa aika usein, että se oireilu on siellä koulussa vaan pahenee ja opettajat heristää sormeen. Ja sitten se jatkuu sen koko koulujen semmoinen vastakkainasettelu ja kieltäminen. Ja sitten ollaankin niin kuin, tavallaan jo aika monella meidän nuoresta, niin on 10-vuotiaana jo semmoinen auktoriteettiongelma, että niitä on niin kuin toruttu ja käsketty. Käskettyjä, ne ei ole soveltunut ja ne ei ole mukaan osannut. Ja, et kyllähän se koulu luo semmoisen ilmapiiri, missä niinku monesti syrjäytyy. Jep. Että monesti niinku myös ehkä tuntuu, että koululla ei välttämättä ole työkaluja niinku tämmöisen neuroepätyypillisten nuorten sit niinku kohtaamiseen. Ja itse kun sitä niinku kohtaamista on tehty se ne luokat 1-6 tai enemmänkin tai vähemmänkin, niin niinku väärin tai huonosti, niin kyllähän se totta kai nuorelle tulee siitä sitten varmasti. Niin, kuin. Niin ja nyt varsinkin se osaaminen, kun mietitään, että meillä on tullut inkluusio, jossa niin kuin tarkoituksena on palauttaa niin kuin oppimisvaikeuksen niin kuin omaava nuori niin tavalliseen opetukseen, mutta sinne ei ole samaan aikaan niin kuin sitä erityisopetusta ei ole viety sinne luokkiin, että siellä on niin kuin tavalliset opettajat opettavassa meidän niin kuin neurolapsia, niin sehän luo semmoisen niin kuin sekametelin. Kyllä. Niin, eli tavallaan usein siellä niin kuin rikollisuuspolun takana on esimerkiksi just joku semmoinen ulkopuolisuuden jääminen, tai ulkopuolen jääminen, tai joku semmoinen, että kokee, että ei tule nähdyksi tai kuulluksi, tai jotenkin on vääränlainen, tai jotenkin ei pääse siihen, tai ei kuulu siihen. Niin kuin. Kyllä, niin kuin järjestään se on semmoinen niin kuin poissulkeminen, on aika hyvä sana. Että on poissuljettu jo niin kuin koulujässä ja sitten on syrjäytynyt ja sitä kautta niin kuin aika normaali jatkumo sitten on, että siellä syrjäisessä elämässä aletaan niin kuin päihteitä ja rikoksia ja sitten tavallaan ne kaikki ystävätkin on jo sitä niin kuin syrjäytynyttä sorttia, niin eihän me voida olettaa, että ne nuoret osaa niin kuin keskenään sitten tehdä fiksuja ratkaisuja. Kyllä. No miten sä ajattelet, että miten niin kuin tätä tilannetta voisi sitten, mitä voisi muuttaa tai mitä pitäisi tehdä, että tavallaan ei lähtisi tolle? No siis polarisaatiohan on niin kuin tapahtunut jo, että se nyt on enää myöhäistä jotenkin ja köyhyys on yksi, mikä meillä näkyy, että niin kuin kyllähän meidän pitäisi yhteiskuntana lyödä paljon rahaa sille pienelle prosentille, joka meillä on siellä, jotka voi huonosti.
niin sinne isosti rahaa, että ne pärjää kyllä, ketkä niinku pärjää elämässä, niin ne pärjää siellä ilman sitä rahaakin, että niillä menee, niinku, menee elämä hyvälle mallille niinku itsestään, mutta sitten meillä on nämä nuoret, jotka voi huonosti ja pahoin, niin sinne pitäisi lyödä rahaa lähiöihin. Just. No millaisia nuoria sitten, ketkä niinku yleensä on näitä, jotka tekee näitä rikoksia, millaisia nuoria siellä on, millaisista vaikka perheestä yleensä tulee, onko joku sukupuolijakauma tiedossa? No siis aika iso osa rikoksia tekevistä on tietysti poikia, että sehän on se niin kuin maailman, tavallaan se rikollinen maailma, niin pojathan siellä tekee ne rikokset ja sitten niin kuin tytöllä on vähän erilainen rooli siellä, että poikiahan ne on valtaosa ja kyllä niin kuin ne on rikkinäisistä perheistä melkein järjestää ne nuoret, jotka ajautuu sitten niihin vakaviin rikoksiin. Et siellä on ylisukupolvisuutta, on ylisukupolvista köyhyyttä, on vanhempien päihteiden käyttöä, vanhempien rikollisuutta. Kyllä se niin kuin näkyy selkeänä. Ja sit se on muutenkin jotenkin aina surullista ajatella, että tavallaan, että siellä on niin kuin valmiiksi jaettu jotenkin niin kuin elämässä huonot pelikortit ja sitten niin kuin monesti niin kuin myös toitotetaan niin kuin Suomessakin, niin kuin, että Suomi on mahdollisuuksien maa ja täällä voi niin kuin köyhyydestä nousta sitten, mutta sekin on niin kuin tuntuu, että sekin on vuosi vuodelta niin kuin hankalampaa ja vaikeampaa. Niin onhan se tavallaan, joo, kyllä. Et meillähän, niin kuin, onko se, muista tarkkaan, olisiko se ollut 8% niin kuin nuorista käyttää, onko se 80 vai 90 pinnaa palveluista, että kyllähän se niin kuin pieni prosentti on, että silleen itse sokaistuu monesti, kun työskentelee pelkästään niin kuin oireilevien nuorten kanssa, niin kyllähän valtaosa meidän nuorista voi hyvin, että silleen meillä on hyvä tilanne. Jep, niin. Totta. Sekin on kyllä jo hyvä muistaa, että sit tavallaan just, että niin kuin paljon, me mediakin puhuttiin just siitä, miten media niin kuin jotenkin haluaa toitottaa tämmöisellä ja niin kuin herkutella tämmöisellä negatiivisella asioilla, niin pitää myös muistaa, että on nuoria, ketkä voi hyvin, ja niitä on myös tosi paljon. Että. Jep, joo, tuntuu kyllä itse tälleen niin kuin nuorena, kun ajattelee, niin kyllä tuntuu, että paljon on nyt tullut mediassa jotenkin tosi paljon kaikkialta semmoista jotenkin toituista just siitä, että nyt jotenkin on joku uusi juttu tähän nuorisoväkivalta tai nämä jengit, mutta näin ei tosiaan todellakaan niin, ole. Ja tavallaan just oikeasti, ja sitten ehkä just hyvä muistaa, että Suomessa tosiaan tilanne ei todellakaan vielä siis hirveän paha, niin kuin ainakaan tällä hetkellä, ja ei niin kuin puhutaan esimerkiksi Ruotsista, niin siellä on alueita, mihin niin kuin poliisit ei edes uskalla mennä. Että siellä on niin kuin pikkasen eri touhu. Että siellä on niitä tappoluvutkin oli hirveät ne ampumisluvut, mitä siellä oli. Voisi itse asiassa tähän ottaa. Me ollaan tuolla meidän YouTube-kanavalla laitettu tämmöisiä kysymyksiä tai niin kuin polleja, mihin on saanut jengi vastailla. Yksi kysymys itse asiassa oli, että onko Suomessa nuorten turvallisuus niin huonolla mallilla, että pitää kantaa tireasetta aina mukana? Ja siihen oli 28% vastannut, että kyllä, muuten ei selviä elämästä hengissä. Mutta onneksi 72% oli kuitenkin vastannut, että ei todellakaan, Suomi on varsinainen lintukoto. Ja tässä just ehkä sitten, että se on kuitenkin vielä toistaiseksi ehkä niin kuin kuitenkin ääriilmiö ehkä sitten tämmöinen niin kuin on, mutta kyllähän se on lisääntynyt se teräaseen kantaminen, mikä on mun mielestä tosi huolestuttavaa, että siinä vaiheessa, kun sä kannat sitä teräasetta, ja, niin sä jotenkin oot jo valmis käyttämään just sitä, että koska tuo kadulla silloin, kun sä vedät sen puukon esiin, niin jos sä sitä käytän, niin sit niin kuin siellä nuoret rupeaa puhumaan, että sä oot nörtti ja hannari että sä et uskalla, että se menettää maineensa siinä, että sulla on puukko mukana ja sä et uskallako sitä käyttää. Mun mielestä se on tosi huolestuttavaa, niin kuin, että meidän nuoret niin kuin kantaa puukkoja mukana. Että. Kyllä, se on ihan totta. Ja just, että aivan niin kuin sä just sanoit, että jos sä oot jo valmis kantamaan sitä, niin sit se todennäköisesti kuitenkin on sit kova paine myös käyttää sitä. Joo. Mutta miksi joku haluaa aiheuttaa muille pahaa? On, niinku... No kyllähän se niinku lähtee siitä niinku eihän ketään, tosi harvahan oikeasti ihminen, jonka mä oon elämässäni tavannut, niin on paha. Tai haluaa jollekin pahaa. Et kyllähän se niinku usein kumpuaa siitä omasta pahoinvoinnista ja sitten haetaan sitä omaa paikkaa siinä tietyssä porukassa. Halutaan näyttää muille, sen takia tehdään niitä väkivallan tekoja. Sitten on tietysti niitäkin nuoria, jotka on jo niin kuin syvällä rikosmaailmassa, jotka niin kuin tekee sitä väkivaltaa sen takia, että ne tienaa tai että se on niin kuin työväline se väkivalta, että sitä
uhka, tai sen uhka ainakin, että sitä käytetään niin kuin. Kyllähän tuo huumemaailmassa se väkivalta on niin kuin joka päivänä. Läsnä. Joo. Tosiaan puhuttiin siitä, että esimerkiksi sitä puukkoa, jos kantaa mukana, niin se paine sille, että käyttää sitä sitten jossain tilanteessa, niin voi olla aika suuri. Niin miten just tämmöinen ryhmäpaine vaikuttaa? Mitä mieltä sä oot siitä? No kyllähän se vaikuttaa, että jos sä oot siinä porukassa ja miten se porukka näkee sitten sen jälkeen, kun sulla on se puukko mukana, mutta sä et uskallakaan käyttää sitä. Käyttää sitä, että kyllähän se luo semmoisen, niin kuin sanoin, että silloin kun sä otat sen mukaan, niin se on jo niin kuin päätös siitä, että sä oot valmis käyttämään sitä niin kuin valtaosalla. Että tavallaan siinä menettää sitten kasvunsa, jos se ei käytä sitä. Mutta eihän meidän tavalliset, niin kuin tähän tarvii sanoa, että eihän meidän tavalliset nuoret kanna puukkoa. Että ne on kuitenkin sit loppupeleissä aika harvassa, ketkä sitä puukkoa kantaa. Ja toikin on niin kuin siis tavallaan psykologisesti ajatellen, niin toki aina just tuommoinen niin kuin kasvojen menetys on aina kova paikka niin kuin ihmiselle ja niin kuin ihmisen egolle. Ja sit, varsinkin sille nuorelle. Ja varsinkin nuorelle nimenomaan. Muistaa omasta nuoruudesta. Silloin ei ollut mikään niin kauheita, kun menettää omat kasvunsa. Juuri näin, se pääsee. Ja just niin kuin ehkä tavallaan, tai on just niin kuin nimenomaan just se, että niin kuin nuoren identiteetti on kuitenkin, niin kuin se rakentuu ja niin kuin ei todellakaan niin kuin valmis siinä iässä, niin sitten tämmöiset isot koulut on aina niin kuin kovia paikkoja ja sitten niin kuin pakko pitää kiinni siitä ja sitten tehdään ehkä jotain, mitä tulee jo myöhemmin kaduttua. Jep. Niin, on se varmaan jotenkin ehkä helpompi, jos toimii ryhmässä, kun siinä on se jotenkin, että jos et tee, niin sit sä oot tavallaan nössä ja sitten on se, että jotenkin haluaa saada sitä asemaa siinä ryhmässä ja näyttää. Just jotenkin, näin. Kyllä. Yeah. Ja sitten ehkä nuorilla on aina ollut vähän tämmöinen me vastaan muut -mentaliteetti. Ehkä just nuorempina vähän semmoinen, että meidän koulu vastaan noiden koulu, sitten semmoinen jotenkin meidän piha ja noiden piha. Semmoinen tavallaan aina ollut tämmöinen vastakkainasettelu. Niin onko tämmöinen jengiytyminen sitten jotenkin jatkumaan vähän niin kuin samalle ilmiölle sit kun kasvetaan, että et jotenkin, että meidän kaupunki vastaan teidän kaupunki tai... No onhan se, kun miettii niin kuin mun elämää ja mun tarinaa, mä oon niin kuin mennyt ensimmäisellä luokalla kouluun sitten, mutta on eristetty sitten kolmannella luokalla. Meidät on niin kuin kerätty koko kaupungista nuoret, jotka oireilee, ja pistetty samalle luokalle. Niin kyllä meillä oli semmoinen ajattelutapa, että meidät niin kuin työnnettiin syrjään, me ei saatu missään tekemisissä olla niin kuin tavallisten nuorten kanssa. Ja kyllä siinä syntyi semmoinen me vastaan muun maailman -mentaliteetti. Mutta että niin kuin, tavallaan mikä meillä määritellään jengiksi, niin siihen ehkä pitäisi vähän tarkkuutta niin kuin ottaa. Että kyllähän mekin oltiin tavallaan niin kuin jengi, se meidän 10 hengen porukka. Mutta ei me niin järjestäytyneitä oltu, että me oltaisiin niin kuin ymmärretty välttämättä edes mitä me tehtiin. Kyllä. Niin, no ehkä musta muutenkin siis tuntuu, että paljon tätä jengisanaa heitellään just vaikka mediassa ja muualla, niin että se niin kuin tulee paljon, mutta ehkä sit just, että ei se ole välttämättä aina niin järjestäytynyt tai jotenkin. Niin, se on sekin, että niin kuin itsellekin tulee tyyli, että kun puhutaan jostain jengeistä, niin tulee just jotkut moottoripyöräkerhot ja tämmöiset mieleen. Ja siis monestihan tämmöisen nuorten porukat, niin eihän niillä nyt ole ollenkaan niin kuin sama tason toimintaa, mitä sitten jollain helvetin enkeleillä on vaikka. Niin siis, ja nehän on ihan eri asia. Nämä on kuitenkin semmoisia katutason että puhutaan, että siellä niin kuin nuorimmat on sitä 4-15, jopa 12, niin että ne on sitten... Puhutaan noista isoista jengeistä, niin ne on sitten ihan eri lailla järjestäytynyt. Ja jengeissä voisi myös olla taustalla joku oma semmoinen ideologia tai jotenkin semmoiset omat, niin kuin, tai siinä voi ehkä olla just tavallaan, että se oman jotenkin tyyliset ja samalla ajattelevat ihmiset sitten jotenkin muodostaa sen tavallaan jengin. Niin kyllähän se varmaan niin kuin vaatii siis, että tämmöinen, niin kuin, oli se nyt jengiryhmä tai porukka, niin että siellä on siis joku yhdistävä tekijä, mikä sitten niinku on se. Että voiko rikokset olla sellainen yhdistävä tekijä? No kyllähän ne rikokset on, mutta kyllä se niinku useammin se yhdistävä tekijä on mun mielestä se vähäosaisuus. Ja silleen, että miettii, että koetaan, että näköala elämässä ei juurikaan ole, ja sitten niinku lähdetään hakemaan sitä kunnioitusta siitä rikollisesta ja huumemaailmasta. Niinhän se aika usein menee.
Niin, varmaan että tavallaan jos niillä olisi joku muu mahdollisuus tai ne kokisi, että ne pärjäisi jossain muussakin, niin todennäköisesti ne tekisi jotain muuta. Niin eikö niin muutenkin, että harvemminhan niin kuin tämmöisen rikollista elämää viettävät ihmiset, niin ei tietenkään ehkä kaikki, mutta suurin osa ehkä voisin kuvitella, että ei halua viettää semmoista elämää. No siis, varsinkin nuorista, kun puhutaan. Niin, niin no jos miettii että munkin siitä porukkaa, niin kaikkihan ne haluaa lopettaa, mutta kun en enää osaa, kun se on niin mennyt niin pitkälle, että tavallaan niin kuin mitä nuorille aina tuotan sitä, että ajoissa lopettaa sen, että mulla kesti, niin kuin, mä olin 34, kun mä niin kuin uskalsin lähteä kokeilemaan jotain muuta tavallaan, että mä kuvittelen, että ei musta ole mihinkään muuhun, että tämä on se mihin, mutta on niin kuin, tämä on se mitä mä osaan ja pystyn tekemään, mutta todellisuus oli paljon muuta. Oliko vielä semmoinen, että niinku monesti niinku puhutaan, että niinku, et sanotaan vielä, että susta ei ole mihinkään muuhun, että tämä on se, mitä sä nyt teet. Niin ja sitten kun on koulussa saanut sen, miettii se koko koulujen, niin aika harvoin siellä tuli, että hyvä, että se on just hienoa, että susta tulee ihan niin, mitä vaan. Siellä sanottiin vähän erilaisia juttuja, että sä osaa ja kyllä oot vähän tyhmä ja miksi sä niinku pysy paikalla sitä. Ja sitten just niinku, kun on nuori herkässä tilassa, niin tota, kyllähän noi sanat aika syvälle varmasti uppoavat. Menee ja edelleen niin kuin niitä muistaa semmoisia niin kuin tilanteita, mihin on niin kuin koulussa aikuisten niin kuin kiusaamana. Et muistan senkin, kun mut vietiin ekaa kertaa ADHD-testeihin tokalla luokalla, niin mut se tehtiin koko koulun edessä. Koko koulu katsoi, kun mut rahattiin sinne ja se on jättänyt muhun niin kuin tosi kovat jäljet silleen, ei nyt enää vaikuta, mutta et muistan edelleen sen hetken, kuinka kävelin sitä käytävää, että mietin, että vittu, mä en tee enää mitään yhteistyötä näiden ihmisten kanssa. Ihan älytöntä. Ja paljon. Edelleen tänä päivänä niin kuin näkee semmoista ja sitä eristämistä, että kun ei osata niin kuin jonkun nuoren kanssa olla, niin sitten se työnnetään sinne sivuun. Just näin. Ei ole keinoja mukaamassa. Niin, just nimenomaan. Ja monestihan ne keinot on vaan niinku resurssikysymys. Ja sitten ihmisillä varmaan just on aika luontainen tarve siihen jotenkin yhteenkuuluvuuteen ja siihen, että on se oma porukka. Niin sitten jos tavallaan on vaikka koulussa ja muualta tolleen niinku suljettu pois, niin sit varmaan se tavallaan jostain se oma porukka löytyy ja sitten se voisi olla sieltä. Niinku. Niin ja sieltä se sitten löytyy, niin kuin omalla kohdallakin on löytynyt. Että kun ei ole kelvannut sinne tavallisten joukkoon, niin sitten ollaan tässä toisessa joukossa. Ja sitten kaikki niin kuin mikä on ollut ympärillä, niin on ollut syrjäytymistä ja syrjäytyneitä. Ja et ihan loogistahan se on. Jokainen nuori haluaa tulla kunnioitetuksi, haluaa kuulua johonkin ryhmään. Et se on ihan niitä perusjuttuja, mitä jokaisen pitäisi saada kokea. Kyllä, se on se nähdyksi tulemisen tunne. Ja se sitä katoa, että onko se niin kuin sitten normaalilta vai miltä ihmisryhmältä se hyväksymisen tunne tulee. Niin. Jep. Vielä muistutus sinne kaikille Twitchin katsojille, että sinne voi kuulkaa heittää kysymystä ja kommenttia. Me niihin lueskellaan ja vastaillaan täällä. No sit voin taas vähän puhua siitä, että me paljon tai useasti esimerkiksi elokuvissa ja sarjoissa ja niin kuin tämmöisessä vähän niin kuin fiktiivisessä maailmassa, niin pidetään rikollisia vähän niin kuin esikuvia kuvina, ja me saadaan niitä jotenkin ihannoida ja matkia jotenkin, nähdä ne silleen jotenkin tosi hienona se rikollisen elämä, niin onko se oikeasti sellaista? No eihän se ole niin kuin, että se, mihin se rikollinen maailma, ne ketkä näitä kirjoja kirjoittelee, että kun me katsotaan nyt esimerkiksi näitä viimeisen 3 vuoden aikana kirjoittaa kirjoja ja myydyimpiä kirjoja, niin niistä aika iso osa on niin kuin sitä rikollisen tarinaa, että ei se ole pelkästään nuoret, ketkä sitä ihannoivat, vaan me niin kuin aikuisetkin, niin kuin se maailma jotenkin kiinnostaa tosi paljon. Mutta eihän se ole niin kuin se kuva, minkä niistä kirjoissa on, niin eihän se ole se, mitä se maailma on. Et puhutaan, se on niin kuin pieni promille, ketä niitä kirjoittaa, ja ne, ketkä on niin kuin kovia rikollisia, niin kun mietitään, niin onko se sitten elämä, kun sä parikymmentä vuotta lusit vankilassa? Hyvä pointti. Vankilassa, että tavallaan me nähdään ne jotenkin niinku tosi harhaisesti, kun miettii, niinku, miettii sitä. Ja se maailmahan on pelkkää hyväksikäyttöä. Nuoremmat, muistan itse, kun nuorena sinne päätyi, niin
kyllä sitä joutui tekemään kaikki jutut, mitä vanhemmat ei uskaltanut. Just. Mm. Sitä niin kuin jotenkin haki sitä kunnioitusta ja heikompaa siellä käytetään hyväksi jatkuvaa väkivallan. Semmoista pelkoa on ollut se koko 20 vuotta, mitä mä oon siellä ollut. Ja sitten monesti just tolleen niin kuin mediasta tulee just niin kuin, mikä on tosi jännä kyllä kans, että niin kuin media antaa niin kuin tosi kiilotettua kuvaa niin kuin tämmöisistä niin kuin julkisrikollisista. Mm. Ja se on niin kuin tosi jotenkin niin kuin... Niin ja se myy. Ja se myy, niin no siinähän se on, sen takia sitä on, sen takia ne tekee sitä. Kyllähän siinä pitää miettiä niin kuin sitä lukijaakin, että mitä se haluaa lukea. Just näin. Mutta sitten tästä näet, että sitten kun ne niin kuin tavallaan nuoret ja aikuisetkin lukee sitä, ja sitten jos niiltä puuttuu se tavallaan... Mä ymmärrän, että nuorelta puuttuu vielä sitä medialukutaitoa, mutta sitten niin kuin tuntuu, että myös joskus aikuiselta puuttuu sitä medialukutaitoa. Että sitten jotenkin otetaan ihan niin kuin ilman mitään tota, niin kuin esteet, niin kuin, että luetaan kaikkia, niin kuin, että joo, minäkin alan kohta myymään jotain metaa tuolla koulupihalla tai jotain, mutta siis joo. Niin. Siinkin varmaan jotenkin voi kiinnostaa just se jotenkin, että tollastakin elämää voi elää, tai jotenkin tavallaan, että se on varmaan siis myös tosi hyvä siis viihdättää. Niin ei, mutta sitähän siihen siis semmoisena se pitäisi ottaakin. Niin, että... niin, että tavallaan, että se ei ole niinku realistinen kuvaus niin, rikollisen elämästä, näin. Vaan se on jotenkin, jotenkin se. Just näin, ja se on niinku semmoista versio. Kulutuskamaa, että et tosi harvoinhan sit saa lukea niitä tosi raakoja juttuja. Niin, kun puhutaan niitä, kirjoitetaan kirja jostain, niin se on hänen kokemus. Miten se puoli, se uhripuoli, just, sieltä, mikä on niissä kirjoissa puuttuu kokonaan. Että jep, se pääsee. Miltä se tuntuu, kun hakataan niin kuin puolikuolleeksi johonkin katuojaan. Näinpä. Tavallaan, että kyllä. Se puuttuu niistä kirjoista, ne teot. Just, näinpä. Miten se sitten, Pietro, siellä sun duunissa, niin kuin tää nuorten, niin kuin puhutaanko siellä paljon niin kuin siitä, millaisia... Niin kuin ihailujen kohteita niillä nuorilla on? No siis eihän me niistä paljon puhuta sinänsä, että kyllähän me niinku pyritään nuorelle tuottaa heti kättelyssä se, että ne ei pidä paikkaansa. Kyllähän ne tavallaan, ja kyllähän ne nuoret, meidän nuoret jo ymmärtää, koska ne on aika usein ollut jo monta vuotta siinä maailmassa, niin ne tietääkin sen, että ei se olekaan ihan sitä, mitä siellä niinku että niin, oman kokemuksen kautta tuo sitä, ja kyllä ne tietää. Kyllä meidän nuoret tietää jo, mitä se on. Miten sitten Evert, niin kuin sinä nuorena, onko teillä kavereiden kanssa, niin oletteko te, puhutteko niin tämmöisistä ihannointijutuista? Ei ehkä ihan hirveästi, mutta musta, että siihen just liittyy se, että viihteenä just katsotaan tai otetaan sellaista, niin kuin, missä sitä niin kuin ihannoidaan. Mutta kyllä musta, että kyllä ainakin ehkä itse tai ainakin omassa piirissä niin tuntuu, että kyllä myös ihmiset tietää, että ei se ole se oikea kuva. Se on oikeastaan aika karu, varsinkin jossain Suomessa se, että se ei ole niin, kuin niin kauhean hieno juttu, miltä se sitten vaikuttaa. Ja monen, ja siis sehän on niin kuin, no nyt puhun mun tuntumalla, mutta just, että niin kuin jos ryhdyt rikolliseksi, niin sulla on tosi pieni mahdollisuus niin kuin päästä sitten sinne huipulle, missä se elämä on sitten semmoista. Että... Kyllä ne on niin kuin, puhutaan ihan... promilleista, niin. Ei edes prosenteista, että kyllä ne niinku tosi harva päätyy, ja sitten ne harvat, ketkä päätyy sinne huipulle, niin nehän joutuu vankilaan 10 vuodeksi aika usein. Niin. Kyllähän Suomessa niinku aika usein tai lähes valtaosasta niinku tommosista isommista rikoksista jääkin. Just. Jep. No sit mä kans mietin, että tähän ehkä vähän liittyy semmonen jotenkin väkivaltaisen maskuliinisuuden just niinku ihannointi, mutta sitten kans semmoinen jotenkin, että ajatellaan, että se on jotenkin seksikästä ja jotenkin ihailtava, just vaikka miehen ominaisuus, semmoinen jotenkin väkivaltaisuus ja just semmoinen jotenkin niinku... dominoiva. Niin, just semmoinen. Hallitseva varmasti jollain tasolla liittyy, että me ollaan kuitenkin ihmisiä ja meillä on alkukantaisia joitain juttuja, mitkä ei niinku lähde meistä pois vaikka kuinka puhuttaisiin. Et kyllähän se niinku, tämmöisetkin asiat tietysti varmasti voi ottaa. Me kysyttiin tätä kans meidän YouTubessa Pollina seuraajat, millaisia vastauksia siellä oli. Joo, kysyttiin itse asiassa ihan sama kysymys, että onko väkivaltainen miehen seksikestä ihaltavaa tai hienoa, niin 19% vastasi, että todellakin on, ja 81% vastasi, no ei kyllä, mikä on ihan siis hyvät luvut, mutta kuitenkin melkein neljäsosa pitää sitä niin kuin seksikkäänä tai ihaltavana tai hienona.
Mutta ehkä tässä on just, että nämä 19%. Mutta pitäisi kysyä tytöltä tuo sama niin, kysymys. Totta. Kysymys, niin saataisiin se, niin kuin, saataisiin se todellisuus esiin. Että kyllähän, niin kuin, kyllähän naiset näkee viehättävänä sen. Että, ja monesti varmaan niin kuin, näitä tekoja tehdään myös niin kuin, näyttäyksen naiselle. Kyllähän niin kuin, joo. Ja kyllähän siis niin kuin, me puhuttiinkin siitä, että niin kuin, tavallaan tekee niitä rikoksia, että niin kuin, saa sen aseman. Ja sitten sen aseman kautta varmasti just niin kuin, hakee sitä hyväksyntää niin kuin, siitä omasta porukasta, mutta varmasti myös niin kuin, että ulkopuolelta. Että kyllähän tämäkin on just niin kuin, nimenomaan sitä, niitä primitiivisiä asioita, mitä meissä kaikissa on. On ja kuka nyt ei... Tai siis jotenkin, että... Jotenkin niin kuin ihan luonnollista tavallaan hakea semmoista niin kuin johtajan asemaa, jos niin kuin on siihen valmis. Kaikkihan ei tietenkään ole välttämättä semmoista johtaja-ainesta, mutta varsinkin ehkä sitten semmoinen tyyppi, joka ei ole pystynyt vaikuttamaan vaikka just koulussa tai muutenkaan elämässään asioihin, niin nyt kun pääsee sitten semmoiseen pisteeseen, että... Niin siellä tulee näkyväksi, niin, kun sä et ole koulussa koko sen koulun aikana, niin... Sua ei ole nähty minä ja siellä joku sitten näkeekin sut. Just näin. Eipä se. Kyllähän nämä on niin kuin tämmöisiä perusjuttuja, juttuja, että monesti me tehdään näistä tosi haastavia. Niin kuin aikuiset tekee näistä haastavia, että mikä näiden nuorten kanssa toimii. No perkele läsnäolo. Niin. Ja niiden rinnalla kulkeminen. Meillä on menetelmää toisen perään, että tämä ei toimi tähän nuoreen ja tämä tuohon. Mutta sitten todellisuus on se, että ainoa mikä toimii on se, että sä oot siinä vierellä ja kuuntelet ja yhdessä oivallat sen nuoren kanssa. Eihän se niin kuin... Sormenheristely ei ikinä toimi varsinkin meidän nuoriin. Kyllä. Ja toi on mun mielestä tosi niin kuin, tärkeä ja tosi hyvin sanottu ja niin kuin, pitäisi ehkä enemmänkin ottaa just huomioon, että niin kuin, monesti nuorten kanssa se rinnalla kulkeminen, ei niin kuin, täältä ylhäältä yläpositiosta huutaminen ja just sormenheristely, niin se harvemmin. Eihän se nyt niin kuin, työelämässäkään toimi, että niin kuin, nykypäivänä ehkä se toimi niin kuin 30-40 vuotta sitten, että niin kuin, sulle kurkku suorana pomo huutaa, kun teit väärin. Että... Niin, no mulla se ei toiminut nuorena. Mietin, muistan, että jos joku mua kielsi jostain, niin kahta kauheammin haluaisin sitä kokeilla. Ja se on niin kuin, tavallaan ei tarvitse olla rikoksilla oireileva tai muuten väkivallalla oireileva. Kyllähän tavallinenkin nuori, kun sä sanot sille, että nyt sun pitää tehdä näin. Sitten se miettii, että no ei varmaan. Ei varmaan tee. Niinpä. En todellakaan tee. Jep. Kyllä. No sitten. Voidaan vähän miettiä sitä, että miten jos sinne rikollisuuden tielle on jo joutunut, niin mitä siitä oikein seuraa? Mitä sulle tajuuko aina nuoret, kun tekee jotain rikoksia, niin tajuuko ne niitä seurauksia, mitä siitä tulee seuraamaan? No, riippuu vähän iästä. Kyllä mitä nuorempi olet, niin sitä vähemmän se varmaan ymmärtää, mutta kyllähän monelle sitten valkenee, että mitä se on, sitten kun joutuu ensimmäistä kertaa niin kuin vankilaan. Vankilaan, että kyllähän sitten, niin kuin, jos sä meinaat tehdä väkivallan tekoja tai meinaat myydä huumeita, niin ennen pitkään sä päädyt sinne vankilaan. Sehän on ihan niin kuin selvä peli. Mut, kun puhutaan tosi nuorista kavereista, meilläkin on siis jo 10-vuotiaita muutamia, ketkä niinku oireilee tosi pahasti, niin ei ne kyllä vielä siinä iässä ymmärrä. Mutta kyllähän sä sitten jo niinku 15-vuotiaana, kyllähän sun pitää hiffata, että mihin se johtaa, kun sä rikot lakia. Jep. Paljon puhutaan siitä, että niinku, kun alkaa se rikosoikeudellinen vastuu, niin siihen asti saa niinku tehdä ihan tavallaan mitä tahansa, niin näkyykö tämmöinen ajattelu? No siis se näkyy ehkä kun miettii omia aikoja, niin kyllä se niin kuin nykyään varsinkin ne, jotka niin kuin tekee niitä rikoksia alle 15-vuotiaat, niin ne on hyvin tietoisia siitä, että tästä ei tule seurauksia. Tästä ei tule mitään muuta kuin puhuttelu, ja se on mun mielestä tosi huolestuttavaa. Huolestuttavaa, että meillä on nuoria, jotka ajattelee, että he voi tehdä ihan mitä vaan ennen 15 ikävuotta. Että kyllähän pitäisi jonkunlainen rangaistus siihen keksiä, että on se sitten erityyppistä niin kuin, että jonkinlaista niin kuin rangaistusta siihen pitäisi laittaa, että saisi ne seuraukset siitä. Kyllä. Jep. Sitten ehkä semmoinen, mikä on myös hyvä tähän liittyen muistaa, että myös esimerkiksi sivusta seuraaja voi olla osallisena siinä rikoksessa, että aina ei tarvitse olla itse se, joka niin kuin on siinä ihan niin kuin päätyyppinä tekemässä. Jep.
Niin, jos mietitään se, ketä kuvaa tämmöisiä siinä kaverin vieressä, niin se on yhtä syyllinen kuin se kaveri, joka siinä lyö. Että, että paljon koulussa, niin kun puhutaan esimerkiksi kiusaamisesta, niin yleensä siinä on, kun iso porukka kiusaa jotain nuorta lasta, niin siinä on ne yksi, kaksi pääkiusaajaa ja sitten siinä on iso porukka, jotka hyväksyy sen siitä vierestä. Vierestä sama on niin kuin rikoksia tehdessä, että kyllä se niin kuin, että siellä on monenlaista roolia siinä niin kuin kiusaamisen ja rikollisuuden ympärillä. Mikä siinä on, että minkä takia ne nuoret, ketkä siinä ympärillä on, niin minkä takia ne ei puutu siihen? No iso osa varmaan pelosta, puhutaan kiusaamisesta ja väkivallasta, niin iso osa varmaan siitä niin kuin on sitä pelkoa, että joutuu itse uhriksi. Että on helpompi olla mukana siinä touhussa, vaikkei siitä tykkääkään, kun et joutu sitten siihen uhriasemaan. Just, että se on niin kuin, muistan itse niin kuin nuorempana silloin koulussa, niin kyllä sitä monta kertaa ajattelin, että vittu, tämä ei ole kyllä siistiä niin kuin, tavallaan, kun jotain kiusattiin, mutta oli siinä vaan sitten niin kuin messissä sen takia, että pelkästään itse aletaan kiusaamaan. Just. Että me, tästäkin meidän pitäisi puhua, että kaikki kiusaaminen ei ole aina niin kuin semmoista tavallaan niin kuin, että kaikki kiusaajat ei kiusaa sen takia, että ne haluaa kiusata, että ne kiusaa sen takia, että niitä ei kiusata. Niin, että ne pelkää joutumansa itse sen niin kuin kohtelun uhdeksi. Kyllä. Ja tässäkin just sitten ehkä näkyy se, että kuinka tärkeää semmoinen niin kuin siihen puuttuminen ja niin kuin oikealla tavalla puuttuminen on. Että ei se, että niin kuin estetään jonkun nuoren niin kuin ryhtyminen rikolliseksi, mutta siis kun sillä on niin kuin kerrannaisvaikutuksiakin kyllä, että kun saadaan niin kuin puututtua niin kuin monella tasolla huonosti voivan nuoreen, niin koko yhteiskunta voittaa. Meidän pitäisi niin kuin siihen pahoinvointiin niin kuin alkaa puuttua jo niin kuin siellä 1-3 luokilla. Että kyllähän me silloin jo havaitaan, kenellä tulee olemaan haasteita elämässä. Niin kuin silloin jo me huomataan, ketä tulee ajautuu todennäköisesti vaikeisiin tilanteisiin. Että meidän pitäisi sinne niin kuin panostaa. Nythän me vasta sitten, kun tapahtuu jotain, niin sitten me ollaan mestoilla niin kuin sen asian kimpussa. Että kyllä niin kuin siihen ennaltaehkäisyyn pitäisi panostaa. Just näin. No miten sitten, jos nyt jää kiinni, niin onko se maailmanloppu? Mitä siitä tapahtuu? No, koskaan ei myöhäistä. Eihän se ole maailmanloppu, jos jää kiinni. No ei se, siitä tapahtuu, riippuu tietysti rikoksesta ja sen vakavuudesta. Niin siitä tulee seuraamuksia, mutta se ei määritä sua kuitenkaan ihmisenä. Ihmisenä, että sä oot tehnyt jotain. Tai se ei saisi. Saisi onhan meillä se ongelma, että esimerkiksi niin kuin rikosrekisteri muutamia ammatteja niin kuin poissulkee, jos sulla on tietynlaisia rikoksia. Mutta kun puhutaan esimerkiksi musta, mä työskentelen lasten ja nuorten kanssa ja onhan mulla vaikka mitä rikoksia. Että kyllä se niin kuin tavallaan ei se poissulje mitään. Että kyllähän sut niin kuin nähdään sit loppupeleissä yksilönä. Että et sen takia, että on tehnyt jonkun rikoksen, niin ei kannata ajatella, että no nyt mä en pääse tuohon niin kuin töihin tai muuta vastaavaa. Että ei se niin kuin, kaikki tekee virheitä. Toisilla ne on vaan vähän isompia virheitä. Ja ehkä kai sit nuoruuteen kanssa myös kuuluu semmoinen ehkä tietynlainen niin kuin näköalattomuus. Tai ei osata ajatella asioita kauhean pitkällä niin kuin polttovälillä. Niin sitten se saattaa tuntua, että jos mä nyt mukaan 17-vuotiaana, nyt se on niin kuin tässä näin. Niin, ja kun mietitään sitä nuoren ajattelua, kun muistelee itseä, niin se viikko tuntui vuodelta silloin. Niinpä. Kun nykyään se on vähän toisinpäin, se vuosi tuntuu viikolta, että menee ne vuodet ihan vierien tässä. Juuri näin, niin. Että sekin on aina se hyvä on, niin kuin, muistaa. Mietitään nuorelle, se kuukausi on ihan hirveä se aika on, silloin. Se on. Varsinkin 17-vuotiaana, kun odottaa, että täyttää 18. Niin, totta se on, joo, se on se 17-18, niin tuntuu, että se on niin kuin ihan vuosikymmen tai jotain. Jep, no mitä mieltä sä oot, onks niinku yleisesti, vaikka nuorten tekemisistä rikoksista, niin onks ne seuraukset tarpeeksi vahvoja, tai pitäisikö ne olla vielä vahvempia, tai pitäisikö siitä taas olla lievempiä, mitä mieltä no siis, niistä? Eihän se rankaiseminen ikinä ratkaise mitään, kun mietitään, varsinkin kun mietitään nuoria, ettei se niinku, sehän on ihan, on niinku todettu, että se rankaisemispolitiikka ei toimi, ja eihän meillä Suomessa niin kuin helpolla joudu vankilaan. Vankilaan. Kyllähän sä saat, niin kuin aika pitkään saat tehdä rikoksia aikuisenakin. Mutta se, että nuorelle vankila ei ole koskaan hyvä paikka. Mä oon sitä mieltä, että ennemmin sit jotain hoitomenetelmiä.
kun ne laitetaan vankilaan, niin sinne ne päätyy omiensa joukkoon ja se sama kierre jatkuu. Ja tavallaan niin kuin se ei ole ok. Kun mietitään niin kuin koulussa esimerkiksi erityisluokat, kun suljetaan sinne erityisluokkaan, niin sä syrjäydyt ja sä alat, se käyttäytyminen vaan niin kuin kertaantuu ja kertaantuu, se lisääntyy vaan. Sama se on niin kuin vankilan kanssa. Mm. Että eihän se ero silleen, niin kuin miettii niin kuin koulumaailmassa eristämistä, se niin kuin vankila on niin kuin aikuisen eristämistä siitä yhteiskunnasta. Tai jos pitää niin kuin vankilaan laittaa, niin sitten siellä pitäisi olla niin kuin joku systeemi, mikä niin kuin valmistaisi siihen niin kuin siviiliin pääsyyn nuorta. Että siellä ruvettaisiin niin kuin kouluttautuun, ruvettaisiin tekemään juttuja sen eteen, että sitten kun pääsee vapaaksi, niin sulla on jotain työkaluja siihen elämään. Se, että jos me vaan pidetään siellä vankilassa sitä muutama vuosi ja palautetaan sinne kadulle samaan tilanteeseen, mistä se lähti, niin mitä silloin tapahtuu? Yep. Se vaan jatkuu se rikollinen käyttäytyminen. Ja se on varmaan muutenkin siis helpompi puuttua siihen nuoren niin kuin elämään ja tämmöisiä asioita niin kuin vankilan ulkopuolella kuin siellä vankilassa. Sen takia on paljon tässä puhuttu siitä, että mihin ne resurssit pitäisi suunnata. Niin ja kun mietitään niin kuin oireilevaa nuorta, mikä lastensuojelussa on tällä hetkellä meillä ongelma, se, että no, me hoidetaan vain yksilöä, kun meidän pitäisi hoitaa sitä koko porukkaa, mikä oireilee. Eihän nuori koskaan, tai en nyt sano koskaan, mutta tosi harvoin se oireilee yksi. Että kyllähän sieltä löytyy sitten 5-6 kaveria, ketkä oireilee mukana. Aivan. Ja tällä hetkellä me niinku otetaan se yksi sieltä, ruvetaan työskentelemään sen kanssa, mutta sitten me jätetään se muu porukka odottaa sinne kuitenkin, ja joka päivä se palaa sinne porukkaan, niin ei sillä ole minkäännäköistä vaikutusta sitten loppupeleissä. Että tästä on nyt paljon puhuttu viime aikoina. Ja tämä on juuri sitä niin kuin jengiytymisen estämisen, että yksi menetelmä, mikä pitäisi ottaa, että lastensuojelussa enemmän ruvettaisiin sen porukan kanssa työskentelemään, kuin että se yksittäinen nuori. Kuulostaa ihan loogiselta. Että. Jep. No miten vielä, mikä on niin kuin sun oma kokemus ollut? Koit sä, että sä sait tarpeeksi jotenkin apua tai tukea? Vai miten sulla niin kuin just tämä rangaistusasia meni, että miten sä koit sen itselle? No siis, eihän se vankila mitenkään mua edistänyt. Että kyllähän mua nyt, sit kun mä halusin raitistua ja halusin lähteä muuttaa elämään, niin kyllähän mua on jeesattu, mutta kyllä mun on tarvinnut osata pyytääkin sitä. Et varsinkin nuorten kohdalla toivoisit sitä tarjottaisiin niille nuorille enemmän. Totta. Koska aina kun me puhutaan nuorista, joka oireilee rikoksilla, me saadaan esimerkiksi muutettua sen kaveripiiri, niin meillä pitäisi aina olla tilalle tarjota jotain. Etteihän se tavallaan riitä, että nyt hylkäät noin kaverit ja rupeat tekemään jotain. Meillä pitäisi olla valmiina joku setti, mitä se lähtee elämässä tekemään, mikä on mielekästä. Että ei se vankila, niin kuin, no jotkut se varmasti pelastaa, niin kuin, jonkun hengen se on pelastanut ja joku sielläkin muutoksen lähtee tekemään, mutta kyllä mulla niinku vaati sen, että multa niinku huostaan otettiin mun nuori lapsi. Lapsi ennen kuin mä tavallaan, niinku, ja siltikin jatkoin pitkään, mutta se oli yksi semmoinen, mikä saisit mut järkiin. Ja tänä päivänä saa olla lapsille isä, niin se oli se juttu mulla. Näinpä. Mutta eihän se rankaiseminen, ei se toimi. Ei se vaan toimi. Kyllähän se niin kuin pitää lähteä niin kuin jotenkin itsestään. Ja tossakin ehkä just kuulostaa niin kuin tosi rajulta, että jotenkin ehkä, että tavallaan se vaatii ihan hirveästi niin kuin henkisiä voimavaroja niin kuin ehkä hakea sitä apua, varsinkin jos on niin kuin pitkään ehkä ollut tuollaisessa kierteessä ja muutenkin jotenkin niin kuin vaihtoehdot ihan nollissa, niin sitten jotenkin niin kuin. Niin, ja kun mietitään, mitä se mun kohdalla on vaatinut. Se on vaatinut sen, että mä oon joutunut hylkään kaiken, minkä mä oon tuntenut. Kaikki ihmiset mun elämästä muutin toiselle paikkakunnalle, koska en mä olisi ikinä pystynyt irtautumaan siitä touhusta, jos mä olisin jatkanut siellä omissa piireissä. Nykyään niin kuin 4 vuoden jälkeen on pystynyt laittamaan muutamalle vanhalle kaverille viestiä. Mutta kyllä ne aika, kyllä niin kuin pitää katkaista kaikki, varsinkin mun kohdalla, kun se on jatkunut 20 vuotta. Vuotta niin kuin kouluajoista lähtien se niin kuin touhu. Niin. Vaatii tosi kyllähän paljon. Se vaatii paljon. Sen takia just meidän pitäisi silloin koulujässä keskittyä niihin ryhmiin, ei siihen yksilöön. Yksilöön. Näinpä. Joo. Ei varmasti ole helppoa päästä just siitä, niistä piireistä pois tai siitä rikoskierteestä. Varsinkin just on
on semmoinen olo, että jotenkin, että muu yhteiskunta on jotenkin on niin ulkopuolella siitä ja sitten sit on se oma porukka, niin sit, kun sieltä pitäisi jotenkin. Niin, ja kun miettii niitä esimerkiksi mun sosiaalisia taitoja, mitä normaali lapsi oppii koulussa, oppii toimimaan ryhmässä, niin eihän mä osannut silloin, kun mä lähdin hoitoon, niin en mä osannut katsoa ihmisiä silmiin ja puhun normaalisti. Siltä tasolta mä lähdin. Lähin, niin kuin tässä on saanut aikuisena opetella ne kaikki jutut, mitkä muut on oppinut koulussa. Lapsena jo, näenpä, sepä se. Jep. Joo, ehkä just nuorelle on tärkeetä ehkäistä sitä, että ei joudu sinne väärin piireihin. Mistä voisit löytää niitä ehkä parempia piirejä? Olisiko jotain harrastuksia esimerkiksi, kannattaisiko? No ainahan niin kuin itse tykkään käyttää, tai käytetään paljon menetelmänä urheilua, että kyllä urheilu. Ja mulla itselläkin siis sille on nuoruudessa pelannut jääkiekkoa, mistä on ihan hyviä muistoja. Muistoja, että sieltä on, on saanut olla sellainen kuin on ollut. Vilkas ja saanut touhuttaa menemään. Että kyllähän niin kuin, ja varsinkin joukkueurheilu, niin mitä nuorempana sen pari jotenkin päätyy, niin sitä parempi mun mielestä. Kyllä. Et siellä oppii sitten niitä taitoja. Jos ei niitä koulussa oppi, niin oppii niin sitten jossain. Että jossain ne on hyvä oppia semmoista perusjutut. Ja monestikin niinku kans just niinku puhutaan, että joo, totta kai niinku harrastus on just semmoinen, mikä niinku ehkä ankkuroi myös sitten sitä nuorta, että niinku, et näkee muutakin. Tai on niinku muutakin kuin ehkä sitten ne, vaikka ne rikolliset piirit. Ja sitten niinku paljon kanssa puhutaan, että pitäisikö esimerkiksi valmentajilla olla jotenkin niin kuin enemmän kykyä ja jotenkin tämmöistä. Niin kuin. Mut nykyäänhän on paljon sitä, kun miettii niin kuin mun valmentajia, niin hän oli juoppa ja kaikki järjestää silloin 90-luvulla, mutta nykyään on siis todella, ja sitten on niin kuin seuroja, missä on niin kuin lähestulkoon kasvattajia, niin valmentajia, että kyllähän ne on niin kuin mahtavia. Kyllä, mahtavia ja se on tosi tärkeää. Jep, todellakin. Siellä tavallaan, kun jos tuntuu, että se koulu ei ole se paikka, mistä tulee kohdatuksi tai jotenkin, mikä on se, niin sit tosi tärkeää, että on niitä jotain muita paikkoja, missä pääsee purkaan sitä. Niin, ja nutat ja kaikki tämmöiset. Niin. Siellä niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän on ammattilaisia siinä, että miten kasvatetaan. Jep, just näin. No, miten sitten, jos nyt haluaisi pois tämmöisistä jotenkin huonoista piireistä, niin mistä sitä apua saa? No joka puolelta. Niin. Et varmaan ensimmäisenä niin kuin aikuisille pitää mennä sanoa, koulun aikuisille, jos on niin kuin, jos puhutaan niin nuorista, ketkä on vielä koulussa, niin kyllä mä niin kuin ohjaistan sen ensimmäisenä, kysyn koulusta, että mitä mä voin tehdä, että mä haluan niin kuin tavallaan, että pyytämällä sitä apua saa, se voi olla haastavaa, mutta kun jaksaa pyytää, niin kyllähän sitä joku jää saa. Jep. Ja sitä jotenkin kanssa ehkä joskus unohtuu myös, että sitä apua voi pyytää muultakin kuin opettajalta. Siellä on kuraattorit, terkkarit, koulupsykologit, niin ihan rohkeasti vaan kenen tahansa aikuisen juttu niin siellä koulussa. Niin aikuinen, ketä on niin kuin täyspäinen, just. Niin kyllähän se niin kuin jää saa sua eteenpäin. Jep. Että onkin hyvä lähteä liikkeelle. Ja sitten vaikka soittamalla poikien puhelimeen. Niin ja nuta. Tai muihin. Ja nuoriso-ohjaajat. Siellä kun sanot nuoriso-ohjaajalle, että nyt on tämmöinen tilanne, niin se ohjaa sitten kyllä oikeassa. Just näin. Mutta tässäkin justiinsa ehkä, että tavallaan nuorillakin monesti tietääkö ne, että on apua saatavilla tavallaan. Että myös vastuu ehkä sit siitä, että tehdään myös niinku näitä tunnetuksi. Ja niinku, että toki nyt on just niinku koulussa puhuminen varmaan tulee ensimmäisenä niin kuin monelle nuorelle mieleen, mutta kaikille just koulu ei ehkä ole se ehkä välttämättä turvallisin paikka, niin sitten on just nämä nuorisotalot ja muut vastaavat. Jep. Joo, eli apua on tarjolla ja se, että jos nyt on huonoissa piireissä tai on sitä jotain rikoskierrettä, niin siitä voi kuitenkin päästä pois. Kyllä. Se elämä kuitenkin voi siitä tulla paremmaksi. Mä mietin, että mitä mieltä sä oot nyt vaikka jotenkin Suomessa tai tälleen, ehkä ylipäätänsä tämmöisessä kulttuurissa, niin miten paljon niin kuin sit muiden ihmisten jotenkin mielipiteet, onko ne yleensä ollut semmoisia jotenkin tosi ennakkoluuloisia? Siis nuoria kohtaan. Nuoria tai ehkä niin kuin rikostaustaa omaavia kohtaan. Tai. No kyllähän se on. Ihminen, joka ei tiedä. Tavan ihminen kuvittelee, että nämä tekee pahuuttaa näitä juttuja. Mutta mä, joka työskentelee ja omaa kokemusta tiedän, että sitä ei tehdä pahuuttaa, vaan pahoinvointia. Siellä on paljon taustalla.
pitäisi aina muistaa, että ennen kuin sä oot kävellyt jonkun kengissä vähän matkaa, niin älä tuomitse sitä, että ei enää itsestään ala, enää pahuuttaa nämä nuoret ala tekemään näitä juttuja, että kyllä se on niinku selkeä peli. Mutta onhan meillä, niinku, miettii tuommoista tavan ihmistä, joka elää kuplassaan, niin eihän se ymmärrä, mistä nämä tulee. Ja jos se ei niinku, tavallaan tarvinnut koskaan semmoista niinku lähipiirissään tai, tai omassa perheessään niinku kokea sitä pahoinvointia, niin ei se ehkä ymmärrä. Sepä, ja eihän tavallaan voikaan ymmärtää, että, mutta sitten siinä tulee just tavallaan, että ehkä myös yhteen meidän niin kuin, nykypäivän yhteiskuntakin niin kuin, se on tosi niin kuin, yksilökeskeistä ja just jotenkin niin kuin, arvostetaan sitä niin kuin, huippusuoriutujaa ja jos teet yhdenkin akateemista ja akateeminen suoriutuja kyllä ja just tavallaan sitten ehkä semmoinen niin kuin, empatiaa jotenkin ei ehkä silleen samalla lailla käytetä ja niin kuin, sitä ei ehkä nähdä silleen vahvuutena että ei just osata ajatella tavallaan toisen kengissä olemista niin sitten vaikeatahan se on sitä ajatella helppo vaan kauhistella. Ja se ehkä just saattaa usein nähdä silleen, että toi on jotenkin nyt valinnut tuonne, niin, että siellä just. Se nyt vaan hyvät, niin. Saa nyt kärsiä ne sitten, kun on itse tuon valinnut. Nimenomaan. Niin ja todellisuus voi olla, että hei se molemmat vanhemmat on kuollut. Niin just, niin. Nimenomaan. Että et sitä ei ole ketään opettanut oikeille tavoille just lapsena. Niin kuin mun kohdalla esimerkiksi isä on ollut rikollinen ja alkoholisti, niin mä oon oppinut kaiken sieltä isältä. Just näin. Tavallaan en mä valinnut niin. Niinku sitä, että musta on tullut semmoinen, mitä musta on tullut. Kyllä. Mähän halusin olla NHL-kiekkoilija niin. Koko lapsuuden, mutta ei musta niin. tullut niin. Jep. Eihän ketään lapsi valitse sitä, millaisessa tilanteessa syntyy. Sepä se. Ja tämä on varmaan just hyvä muistaa, että ei kukaan ei lähtökohtaisesti ole itse paha, että se on kuitenkin... Ympäristön muovaama. Niin. Just näin. Ja että siellä on niin paljon asioita, mitkä ei näy ulkopuolelle, mistä ei niinku tavallaan tiedä, niin sen takia ei ehkä kannata lähteä ihan saman tien tuomitsemaan. Kyllä. Muistetaan siis empatiaa itseämme ja muita kohtaan ja kohdataan kaikki ihmisinä. Just näin. Niin joku näkee nuoren, jolla on haastavaa käytöstä, niin jos ei tuomitsisi sitä, vaan menisi kysyä, että hei, mitä kuuluu? Erittäin hyvä. Se on aika usein niin kuin nuoret vastaa, kun niiltä kysyy, että hei, mitä kuuluu? Miten mennään? Näinpä, sepä se. Että sekin olisi niin kuin ehkä, varsinkin semmoisella, niin kuin just, me ollaan puhuttu niin kuin nuorista, kenellä on niin kuin haasteita siellä koulussa, ketkä niin kuin on joutunut kuuntelemaan koko elämänsä sitä niin kuin dumaamista ja dissaamista, että kun niiltä just menee kysymään, että hei, miten menee, niin saattaa olla, niin kuin, ettei hirveän moni aikuinen sitä kysyy, että kotona ei välttämättä esimerkiksi just vaikka jos ei ole vanhempia tai jotain, niin välttämättä ketään kysyy sitä päivän aikana. Miten menee, niin kyllähän se ihmistä muokkaa varmasti. Niin, varmaan meillä on kuitenkin aika vahva se perustarve siitä, että tulee nähdyksi ja kuulluksi. Jotenkin. Just. On sellainen olo, että jotain kiinnostaa. Se pääsee. Kyllä. No mut loistavaa. Sitten kuulkaa, voidaan alkaa lopettelemaan. Kiitos super paljon. Pietro Saari, oli kiitos. Loistavaa keskustelua. Uikeeta. Kiitos myös Asis. Olkaa hyvä. Kiitos kaikille katsojille. Se olisi kuulkaa poikas tältä erää tässä. Kiitos, yes. Moikka. Eivät tästä moro. Toivottavasti tykkäsit uudesta poikasta jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!